Terveydestikka TV:n katsojat, millä hetkellä olemme Kaiho, me olemme täällä Vapaa-Nepala tapahtumassa ja meillä on täällä vieressään Roosa Meriä. Moro. Mitäs sulle tämmöinen tapahtuma kuin Vapaa-Nepala merkitsee? Mä oon nekalalainen, ihan sillä, että mä oon ollut kahden vanhana perhepäivähoidossa tuossa keltaisessa talossa lavan takana. Joo. Silloin täällä oli aina lasten lisäksi myös pultsareita. Ja se on mun näkemys kaupungista, että mä oon, että nämä yhteiset tilat kuuluu kaikille. Mm-hmm. Että ei se ole vaan semmoista niin kuin ikään kuin pankkimainoksen sopivuille ihmisille. Joo. Mä myöskin täällä alueella tiedän tänne niin keskiluokkaisen elämän mallin. Mm-hmm. Olen itsekin asunut sellaisessa. Me ollaan pystytty meidän himmas järjestämään pihajuhlat, missä on bändejä. Mutta ei kaikilla ole semmoisia asuntoja. Mm-hmm. Sitä varten täällä on ne puistot, että kun haluaa järjestää juhlat, missä on musaa ja hyvää meininkiä, mm-hmm. niin sitä varten puistot on. Mm-hmm. Mä tiedän myöskin noin keskiluokkaiset nätit perheet, missä on ne kivat omakotitalot ja isot pihat ja sellainen mautonkokoinen kaasugrilli. Niillä on juhlat, nekin on alkoholia. Niin tehdään nekin. Mites tää poliittisesti sua kiinnostaa tämmöinen tapahtuma? No ei. Tää asia. Niin, no en mä tänne täällä tietenkään poliitikkonaan, mutta aina mä ajattelen, että kaupunki kuuluu kaikille. Ja kaupungissa pitää olla meininkiä tapahtumaa ja metelikin kuuluu kaupunki ja ihmisten äänet ja niitäkin me täällä järjestämme. Miten me saataisiin järjestettyä pois tämä sitten tällaisten tapahtumien tämä pissa ja kakka on? Mä en ymmärrä, minkä takia kaupunki järjestää tänne niin kuin pitkää pajamaa ja riviä. Sehän olisi järkevää. Helsingissä kaupunki toimii niin, että kun jengi haluaa järjestää kivat tai mitkä tahansa festarit, mm-hmm. niin kaupunki järjestää sinne pajamajat. Mutta Tampereella on missä sellainen meininki, että pitäisi olla niin kuin semmoinen niin kuin virkamiesten näköinen porukka järjestämässä tapahtumia. Ja sitten on sitä mieltä, että tämä on hienoa ja kaupunki haluaa tukea. Ja tämä on niin kuin luokkayhteiskuntaa se, että sitten niin kuin, että on eri ikäiset ja väärän näköiset ja köyhät ihmiset järjestää bileitä, niin sitten se on heti semmoista, että ei me haluamme tämän kieltää. Ikään kuin, no sehän on myöskin semmoista tyhmyyttä, mm-hmm. että jos niillä olisi vähänkin ollut järkeä päästä, niin tietää, että totta helvetistä tapahtuma järjestetään joka tapauksessa. Mm-hmm. Niin miksei saman tietysti järjestetään tänne sillä asiallisia fasiliteetteja, että näitä lähiomaisetaloja ottaisi vähän vähemmän. Mm, kyllä. Ehkä se on siitä kiinni, että täällä soi punkirap-musiikki, eikä se aina haluttu iskelmä. No, kyllä varmaan musakin vaikuttaa, mutta enemmän mun mielestä siinä on kysymys ihan vaan yhteiskuntaluokasta. Yhteiskuntaluokkaeroja havaittavissa Vapaa-Nekalassa. Neljäs kerta vuonna 2014, seuraavan kerran, en tiedä. Kerromme sitä myöhemmin.